Digitaalinen tehdas on teknologiateollisuuden kehittämisympäristö, jossa siis meillä on ihan täysmittainen tehdasympäristö, mutta myöskin siihen liittyvät digitaaliset työkalut, eli sekä valmistamiseen että suunnitteluun liittyvät digitaaliset kaksoset. Digitaalinen tehdas palvelee yritysten tutkimus-, kehitys- ja innovaatiotarpeita. Kun yritykset haluaa kehittää kilpailukykyään ja tuotannon tehokkuutta, siinä tietenkin tarvitaan huipputason teknologiaa, ja meillä on sekä ne laitteet että niihin liittyvä asiantuntemus. Ja nämä yritysten haasteet voi olla siis vaikkapa valmistusmenetelmiin liittyen, halutaan testata ehkä laserhitsausta tai ainetta lisäävää valmistusta. Ne voi liittyä tuotannon ergonomiaan, millä voidaan tutkia yhteistoimintarobotiikkaa, tai sitten ne voi liittyä suunnitteluun, millä voidaan selvittää vaikkapa käänteistä suunnittelua, laserskannausta, uusia suunnittelujärjestelmiä ja virtuaalitodellisuutta. Tällä meidän hienolla laitekannalla ja asiantuntemuksella me ollaan tehty paljon mielenkiintoisia juttuja. Esimerkiksi osallistuttu Aalto-yliopiston satelliittiprojektiin, valmistettu siihen komponentteja ja myöskin valmistettu tämmöisiä porrasrakenteita eri risteilyaluksiin ympäri valtameriä. Meillä on myöskin hyvät valmiudet sähköisten voimalinjojen tutkimukseen ja mittauksiin. Me tehdään sekä lyhyitä että pitkiä projekteja. Lyhyt voi olla esimerkiksi joku aineenkoetus tai menetelmätestaus. Pitkät projektit taas saattaa olla vuosienkin mittaisia, joskus kansainvälisiä, niissä voi olla useita yrityksiä mukana ja usein niihin haetaan ulkoista rahoitusta. Sitten edullinen ja paljon käytetty tapa on myöskin opinnäytetyöt, eli joku meiltä valmistava opiskelija ratkaisee yrityksen ongelmia asiantuntijan tukemana.